Hei, tässä videossa opit puhumaan päivittäisestä rutiinistasi suomeksi. Kuuntelet helppoja lauseita aamusta iltaan ja toistat ne heti. Näin opit kuvailemaan arkeasi selkeästi ja yksinkertaisesti. Sanon jokaisen lauseen kahdesti, jotta voit puhua mukana. Puhu ääneen ja pysy rentona. Tekstitys auttaa sinua ymmärtämään. Oletko valmis? Herätyskelloni soi kello 6. Herätyskelloni soi kello 6. Herään hitaasti. Herään hitaasti. Jään vielä hetkeksi sänkyyn. Jään vielä hetkeksi sänkyyn. Avaan silmäni. Avaan silmäni. Sitten nousen ylös. Sitten nousen ylös. Avaan ikkunan. Avaan ikkunan. Hengitän syvään. Hengitän syvään. Menen kylpyhuoneeseen. Menen kylpyhuoneeseen. Sytytän valon. Sytytän valon. Katson peiliin. Katson peiliin. Menen suihkuun. Menen suihkuun. Vesi on lämmintä. Vesi on lämmintä. Pesen hiukseni. Pesen hiukseni. Pesen hampaani. Pesen hampaani. Pesen kasvoni. Pesen kasvoni. Kuivaan itseni pyyhkeellä. Kuivaan itseni pyyhkeellä. Nyt olen valmis päivään. Nyt olen valmis päivään. Menen takaisin makuuhuoneeseen. Menen takaisin makuuhuoneeseen. Avaan vaatekaappini. Avaan vaatekaappini. Näen vaatteeni. Näen vaatteeni. Otan paidan. Otan paidan. Etsin housuja. Etsin housuja. Minä sovitan paitaa. Minä sovitan paitaa. Paita sopii hyvin. Paita sopii hyvin. Otan vyön. Otan vyön. Puen sukat jalkaan. Puen sukat jalkaan.
Puen kengät jalkaan. Puen kengät jalkaan. Otan takin. Otan takin. Otan laukkuni. Otan laukkuni. Katson vielä kerran peiliin. Katson vielä kerran peiliin. Nyt olen täysin pukeutunut. Nyt olen täysin pukeutunut. Poistun asunnosta. Poistun asunnosta. Lukitsen oven. Lukitsen oven. Menen portaat alas. Menen portaat alas. Avaan ulko-oven. Avaan ulko-oven. Ilma on kylmä aamulla. Ilma on aamulla kylmä. Katu on vielä hiljainen. Katu on vielä hiljainen. Näen naapurini. Näen naapurini. Kävelen pysäkille. Kävelen pysäkille. Odotan bussia. Odotan bussia. Nousen bussiin. Nousen bussiin. Matka kestää 20 minuuttia. Matka kestää 20 minuuttia. Jään pois seuraavalla pysäkillä. Jään pois seuraavalla pysäkillä. Näen toimistorakennuksen. Näen toimistorakennuksen. Saavun toimistoon. Saavun toimistoon. Käynnistän tietokoneen. Käynnistän tietokoneen. Näyttö loistaa. Näyttö loistaa. Luen sähköpostini. Luen sähköpostini. Vastaan tärkeisiin viesteihin. Vastaan tärkeisiin viesteihin. Aloitan ensimmäisen tehtäväni. Aloitan ensimmäisen tehtäväni. Puhelin soi. Puhelin soi. Käyn lyhyen keskustelun. Käyn lyhyen keskustelun. Aamupäivällä minulla on kokous. Aamupäivällä minulla on kokous. Teen muistiinpanoja.
Teen muistiinpanoja. Työskentelen projektissa. Työskentelen projektissa. Kello 12 pidän tauon. Kello 12 pidän tauon. Iltapäivällä teen lisää tehtäviä. Iltapäivällä teen lisää tehtäviä. Pysyn keskittyneenä loppuun asti. Pysyn keskittyneenä loppuun asti. Soitan vielä yhden puhelun. Soitan vielä yhden puhelun. Tarkistan tärkeän asiakirjan. Tarkistan tärkeän asiakirjan. Suunnittelen seuraavan päivän. Suunnittelen seuraavan päivän. Siivoan työpöytäni. Siivoan työpöytäni. Sammutan tietokoneen. Sammutan tietokoneen. Nyt työpäiväni on ohi. Nyt työpäiväni on ohi. Hyvästelen kollegani. Hyvästelen kollegani. Poistun toimistorakennuksesta. Poistun toimistorakennuksesta. Kävelen takaisin pysäkille. Kävelen takaisin pysäkille. Menen bussilla kotiin. Menen bussilla kotiin. Menen keittiöön. Menen keittiöön. Valmistan illalliseni. Valmistan illalliseni. Leikkaan tuoreita vihanneksia. Leikkaan tuoreita vihanneksia. Ruoka on pannulla. Ruoka on pannulla. Katan pöydän. Katan pöydän. Syön rauhassa. Syön rauhassa. Juon lasin vettä. Juon lasin vettä. Siivoan keittiön. Siivoan keittiön. Istun alas sohvalle. Istun alas sohvalle. Katson sarjaa. Katson sarjaa. Alan vähitellen väsyä. Alan vähitellen väsyä. Pesen hampaani vielä kerran. Pesen hampaani vielä kerran. Menen sänkyyn.
Menen sänkyyn. Nukahdan nopeasti. Nukahdan nopeasti. Hienosti tehty. Tänään kuvasit päiväsi rutiinin suomeksi aamusta iltaan. Nyt osaat kertoa arjestasi ja käyttää yksinkertaisia lauseita varmasti. Toista lauseet säännöllisesti ja puhu ääneen. Näin vahvistat puhettasi askel askeleelta. Harjoittele muutama minuutti joka päivä. Pienet askeleet tekevät suuren eron. Jos pidit videosta, anna tykkäys ja kirjoita kommentti. Kerro mihin aikaan päiväsi alkaa. Tilaa kanava ja jatka oppimista kanssani. Nähdään seuraavassa videossa.